Mä olen siis Matti Kollaan ja on sait Helsingissä tällä hetkellä töissä. Ja tämä puheen tai tämmöisen 20 minuutin selostuksen idea olisi se, että mikä nyt on sitten tämmöinen kustannustehokas hallinta oikeastaan virtuaalikoneilta tai koneiden hallinta täällä Atsuressa. Ja tämän koko homman idea alkoi oikeastaan tuossa keväällä silloin, kun näiden virtuaalikoneiden laskutus vähän muuttui sillä tavalla, että kun se virtuaalikone sammutetaan sieltä Atsuresta niin, että se vapautuu sitten IP-osoite, niin sitten laskutuskäytäntö muuttuu niin, että siitä ei mene sitä laskua. Ja siinä sitten tuli tuossa kevään korvilla kesällä sitten vähän pyyntöjä ja ajatuksia siitä, että miten tätä voisi nyt sitten tätä asiaa kehittää eteenpäin, että kun sieltä sitten monesti siellä on semmoisia koneita, joita tarvitaan, mutta niitä ei tarvita kuitenkaan esimerkiksi koko viikon jokaisena päivänä tai mahdollisesti yöaikaan tai tarvitaan joskus viikonloppuna. Että miten tätä hommaa voisi nyt sitten kehittää tässä. Siihen tämä kustannustehokkaan hallintahan, sehän on niin kuin hirveän laaja niin kuin pilvi muutenkin, että siinä nyt tämä on tämä esimerkki, mitä minulla tässä on, niin näistä koneiden käynnistyksistä ja muista. Mutta siinähän voidaan tehdä PowerShellillä sitten muitakin asioita tänne virtuaalikoneille, eli siellä voidaan tehdä asennuksia ja muita, joista varmaan iltapäivällä kuulette enemmän. PowerShellillä voidaan sitten myöskin kustannustehokkuutta lisätä siellä sitten esimerkiksi, ajattelee jotain SharePoint-saitteja ja siellä jotain testausympäristöjä ja halutaan vaikka jotain tietokantoja kopioida siellä sitten automatisoida sitä kopiointia niin, että silloin testiympäristössä aina uudet tietokannat esimerkiksi sitten käytössä. Mutta jos ajatellaan tätä perusvirtuaalikoneiden hallintaa siellä, niin tämä idea tässä on tosissaan se, että pidetään ne koneet päällä silloin, kun niitä tarvitaan ja sitten joku prosessi tai käyttäjä niitä tarvitsee. Tuossa eilen just sain viestiä, että yksi esimerkki voisi olla vaikka sellainen, että kehittäjä tarvitsee konetta kello 8-16. En nyt tiedä, onko sellaista kehittäjää sitten olemassa vielä tänä päivänä. Mutta 8-16 jollakin tarvitaan joku virtuaalikoneympäristö siellä päällä, niin se voidaan sitten sammuttaa yön ajaksi kokonaan sieltä pois, jolloin 2/3 niistä virtuaalikonekuluista sitten voidaan säästää periaatteessa. No, siinä on nyt sitten ideana, mä ihan näytän PowerShellista muutaman komennon tuosta, että miten se homma niin kuin menee, kerron tämän yleisen idean tässä ja sitten, että miten siitä voitaisiin sitten kehittää tätä hommaa eteenpäin. Mutta sitä virtuaalikoneita tai Atsuressa olevia asioita, niitä voidaan PowerShellillä sitten hallita aika hyvin. Siellä on hyvin kattavat tämmöiset commandletit, joilla voidaan niitä sitä hommaa siellä tehdä. Ja siellä on ihan rajapinnat sitä varten, että mitä voidaan hyvin paljon erilaisia asioita sitten siellä käyttää. Ja commandlettejähän tosiaan löytyy sitten tuolta hyvinkin paljon. Eli puhutaan just näistä tällaisista komennoista, joita siellä sitten on. Niin kuin näette, täällä on Atsuren management commandlette osalle varmasti tuttuja. Näette hyvin paljon erilaisia. Täältä löytyy virtuaalikoneiden hallintaan löytyy iso määrä erilaisia näitä. Jos on yhtään tuttua sitten tämä PowerShellin käyttäminen, niin siellähän on mahdollista sitten paivata niitä eteenpäin, eli sillä saadaan hyvinkin tehokkaasti näitä asioita, että voidaan yhden commandletin vastauksena tuottama oli jo sitten laittaa seuraavalle ja käsitellä sitä hommaa sitten sitä kautta. Mutta tämä nyt olisi tässä tämmöinen idea, että tällä tavalla päästään kiinni sinne Atsuren virtuaalikoneisiin, niin kuin näette siellä näitä on. Ja mulla nyt sitten tuossa on yksi kone. Kone pitäisi olla siellä sitten käytössä, jo pääkäynnissä. Katsotaan tuosta, että miten siellä on tämä yksi kone. Siellä näette, että siinä on sitten tämmöinen, katsotaan miten se sieltä taas tulee näyttö esille. Sieltä se vaihtelee, kun näitä ikkunoita, se liittyy vähän tähän PowerPointin esitysmoodiin. Tehdään vielä lisää muutama temppu. Tämä on hyvä, kun tässä on aina nämä demoefektit sitten tulee mukaan, niin sitten hyvä varata aina sitten siihen aikaa. Katsotaan näin, eli siellä nyt sitten pyörii mulla yksi tällainen kone, joka sitten näette, sen nimi on Google Test. En tiedä, aika on tietysti Google Course tuommoinen noin, eli se on tämmöinen kone, joka siellä tällä hetkellä sitten on running tilassa ja sitä sitten voidaan käsitellä.
No mites nyt sitten päästään kiinni sinne Atsuren tähän ympäristöön, eli jos mä haluan nyt sitten sinne ottaa kiinni siihen koneeseen, niin mulla on demo sitten ensimmäinen siitä. Mä en viitti vaihtaa tästä nyt sitä taas odotella turhaan sitä näytön muuttumista. Eli ensimmäinen demo olisi siinä, että tämä on tuttua varmasti osalle teistä, eli tarvitaan nämä tämmöiset Publish Settings-failit tai se faili sieltä Atsuresta, jotta voidaan sitten ottaa siihen kiinni. Ja sen lataaminen on äärimmäisen yksinkertaista, eli ei mitään muuta tarvita kuin komento ihan siellä PowerShellissä, jossa sitten se voidaan tehdä. Mulla on tuossa nyt sitten PowerShellin ympäristö, tässä tämmöinen PowerShell GUI, joka on käytössä sitten mulla, mä oon tässä demossa käytän sitä, eli siellä on tällainen Get Atsure Publish Setting File, jolla voidaan ladata sitten sieltä se faili paikallisesti koneelle. Ja se tapahtuu ihan niin yksinkertaisesti, että tämä syötetään sinne sitten sinne kyseiseen PowerShell komentorivillä, voidaan syöttää se tästä avautuu oletus selain, ja sitten sä voit täältä sen sitten ladata. Eli tässä on nyt sitten ihan peruslataussysteemi käynnissä. No, tämä on aika tietoturvariskiasia tämä kyseinen tiedosto. Eli kun se on sitten ladattu se tiedosto sinne, niin sehän mahdollistaa sen, että sä pystyt ottamaan kiinni sitten sinne PowerShell, tai anteeksi, Atsureen vaikka kuinka hyvin. Eli jos me katsotaan tästä esimerkiksi tätä, niin se näyttää sitten tämmöiseltä. Siellä on sitten sertifikaatti luotu sen lataamisen yhteydessä, ja sä saat tämän sitten tämän kyseisen sitten tämän sertifikaatti- ja kredentiaalitiedoston sitten käyttöön. No, tätä ei sitten kannata päästää ulos mihinkään sen enempää, että sen voi sitten tuhota. Muutama varoituksen sana siinä mielessä, että näitä nyt ei kannata sitten loputtomasti sieltä latailla, koska siellä on se aina joka kerran, kun sä lataat tämmöisen kredentiaalitiedoston sieltä, niin sehän luo sitten ne avaimet ja sen kredentiaalit siellä uudestaan, eli siellä on 10 raja tällä hetkellä, että niitä ei nyt loputtomasti jokaista ajoa varten kannata sitten ladata. Toinen sitten, seuraava vaihe, mikä tässä on, eli kun sitten lähdetään tätä hommaa tekemään, eli mulla oli siellä se semmoinen virtuaalikone, joka siellä pyöri, niin mä sitten sen tuosta ihan PowerShellillä pysäytän, eli katsotaan, miten se nyt tässä tapahtuu sitten tämä homma. Eli jos mä nyt sitten tästä rupean sitä stoppaamaan, niin sitten täältä pitäisi löytyä sitten tollainen koodi siihen. Eli tässä nyt on ihan koodia, PowerShell-koodia, jossa importataan se kyseinen äsken ladattu se kredentiaali faili, ja sen jälkeen käytetään ihan Stop Atsure VM-komentoa, jolla me saadaan sitten se kyseinen kone sieltä sammutettua. Eli tuossa näette, että se kone, joka mulla oli, niin sen service name oli GC1, ja koneen nimi oli sitten se Google-kurssi tuossa. Force-parametrilla mä nyt sitten pakotan tämän koneen sieltä sammuksiin sillä tavalla, että se vapauttaa todella sitten sen IP-osoitteen. Jos sä jätät tämän Force-parametrin täältä pois, niin sitten se kysyy tässä sitten vielä käyttäjältä sulta erillisellä ikkunalla ja kyselee, että oletko nyt varma, että kun sä tämän kerran täältä sitten sammutat, niin sieltä IP-osoitekin sitten vapautuu. Tämän voi tästä nyt ajaa ihan tästä näin. Sieltä lähti skripti suorittumaan. Ja tämä pysäytysoperaatio on melko nopea, mikä siellä sitten tapahtuu. Eli voidaan käydä sitten kurkkaamassa, miten meidän koneelle siellä kävi. Eli meillä on tuossa nyt sitten se kyseinen kone, ja siinä näette, että se kone on nyt sitten siellä pysäytetty ja deallokoitu sitten myöskin tämä meidän IP sieltä ulos. Tämän koneen pystyisi laittamaan tilaan Paused Host, eli silloin sehän tarkoittaa sitä, että silloin sitä ei ole deallokoitu, jolloin se ei sitten vaikuta siihen kustannustehokkuuteen sinänsä. No, sitten tämä tietysti voidaan käynnistää, eli se kone voidaan sieltä sitten samalla tavalla pistää käyntiin. Mä en sitä vielä tee tuosta, laita sitä vielä siinä käyntiin, mutta katsotaan, että mikä täällä sitten olisi se tilanne. Mulla on niin monta näitä tässä ikkunoita tässä näköjään auki, että katsotaan tuolta Stateia. Eli nyt sitten, kun mulla on tässä tämä tämmöinen
PowerShell-koodi, niin mähän voin katsoa sitten siellä koodilla sitä, että mikä tämän kyseisen koneen tila siellä kyseisessä Azuressa on. Eli mä voin tästä ajaa sitten kysästä, että mikähän tämä nyt sitten, onko se nyt post vai onko se nyt sitten sammutettu vai mikä se tila siellä on. Tässä vähän ehkä monimutkaisempi, tai siis vähän eteenpäin mennään tästä, että katsotaan sitä power state-ominaisuutta siellä sitten. Ja tällä hetkellä se näyttäisi, että se olisi sitten stopped siellä se kone. Tätä voi käyttää sitten siinä kohta, kun näette sen kyseisen skriptin, mikä siellä on tehty vähän enemmän, niin voisi käyttää siinä skriptissä sitten tutkimaan sitä asiaa. No, tietysti tästä tätä hommaa, kun kehitetään vähän niin kuin eteenpäin, niin sittenhän siellä tietysti tarvitaan jonkunlaista ehkä geneerisempää koodia, millä voitaisiin sitten tätä asiaa tehdä, että tämä nyt ei kauhean kustannustehokasta ole, että jos polkataan joku henkilö tai pistetään joku ylläpitäjä sitten tonne sammuttelemaan niitä ihan pauselilla näitä hommia. Eli katsotaan nyt sitten tuolla. Eli meillä olisi sitten joku skenaario tässä, että meillä on useampia palveluita. Meillä on useampia virtuaalikoneita siellä ja sitten niillä on tietyt ajat, milloin niiden pitäisi olla siellä käynnissä ja milloin niiden pitäisi olla siellä pois käytöstä. Ja tosissaan voi olla joitakin ihan todellisen maailman esimerkkejä on, että tarvitaan joku virtuaalikone, joka ajaa isoja tietokanta-analyysejä siellä, analyysipalveluja ja tuottaa sieltä sitten jotain kuutioita tai kuutioista jotain raportteja ja siirtää ne muualle ja ne pitää sitten laittaa yöajan aikana toimimaan ja näin päin pois. Tässä näkyy nyt sitten vähän ihan tämmöistä XML-muotoista tietoa, että tuommoinen XML voidaan sinne kehittää. Eli tässä olisi sitten tämmöinen konfiguraatiotiedosto, joka liittyy sitten tähän kyseiseen skriptiin, jota siellä käytetään. No, tämä konfigurointitiedosto, joka siellä on, niin se on ihan todellinen tämmöinen. Mä oon vähän muokannut sitä nyt tuossa, että on ihan käytössä oleva. Eli jos ajatellaan tuosta, ihan tästä näkyy, että on pikkusen, ei ihan täysin, jos ajatellaan, niin normalisoitua tai täysin XML:ää, mutta että siellä näette, että tässä on ihan tämmöinen perus XML-muotoinen tiedosto. Siellä on virtuaalikoneita, jotka on jossain palveluissa ja sitten niille voidaan antaa tosiaan näitä tämmöisiä käynnissäoloaikoja ja sitten tätä käytetään. No, kun tässä mennään siis geneerisempään puoleen tässä koodissa, niin sitten se koodi näyttäisi ehkä enemmän vähän tämmöiseltä. Siinä on pikkusen nyt tehty jo vähän parempaa koodia, ei nyt ihan täydellistä. Mutta että niin kuin näette, että täällä sitten löytyy koodaajathan tästä ehkä pääsee jo hyvin äkkiä eteenpäin, eli ymmärrätte mistä on kysymys. Mutta idea täällä on se, että täällä nyt sitten on importattu se faili, jossa meillä on ne kredentiaalit. Sen jälkeen meillä importataan se XML-faili, jossa meillä on se konfaus, eli miten näitä koneita nyt sitten käynnistetään ja pysäytetään. Ja sitten meillä käsitellään sitä erilaisilla toistorakenteilla tässä sitä XML:ää ja päätellään sitten siellä, että milloin tämä kone, pitäisikö sen olla käynnissä vai eikö sen pitäisi olla käynnissä. Eli sinne tulee tämmöinen action ja sitten sen actionin mukaan täällä se kaikkein olennaisin toiminta sitten täällä näkyy, että tässähän se sitten on se varsinainen start tai stop-komento, jotka sitten käynnistää sen. Eli voidaan kokeilla nyt sitten tätä, että tämän pitäisi toimia tästä ihan suoraan, eli tämä nyt viittaa siihen äskeiseen tiedostoon, eli siellä on, todettiin, että tämän Google-kurssikoneen sen pitäisi olla tällä hetkellä sitten käynnissä, ja se sitten sen starttailee sieltä nyt sitten pystyyn sen kurssikoneen. Idea nyt tässä tietysti on se, että tässähän me saadaan nyt tästä tämmöistä ihan suoraan tähän tätä palautetta. Tästä voisi tehdä logitiedoston, tästä voisi kirjoittaa logiin, tästä voisi tehdä jotain muuta. Eli täällä nyt sitten kurssikone on käynnissä. Sieltä voisi tässä vaiheessa tutkia, ettei turhaan niitä sitten käynnistellä ja pysäytellä
ja tällä tavalla jatkaa sitten tätä eteenpäin. No nyt on mahdollista tässä tehdä sitten vielä niin tässä pausellissa, että nyt kun näitte, että sehän jonkun aikaa kesti, kun tämä kone siellä käynnistyi, jos meillä on kymmeniä koneita, ehkä satoja koneita käynnistettävänä, ylläpidettävänä, niin tässä on mahdollista tehdä sitten näistä tämmöisiä jobeja, eli laittaa ne yhtä aikaa sitten käyntiin, eli ei tarvitse odotella sitten sitä yksittäisen koneen käynnistämistä. Eli se on yksi tämmöinen kustannustehokkuuden ajattelu ehkä siinä. No tuossa aamulla just kysyttiin sitten, että no miten tämä tekee SharePointille ja mikä se juttu sitten on, että jos me joudutaan sieltä sitten pysäyttämään ne koneet ja siellä on SharePointti. No sehän tietysti se SharePointin käynnistyminen taas sitten kestää oman aikansa ja tässä olikin yksi semmoinen itse asiassa semmoinen toinenkin tämän tyyppinen skriptijuttu tuossa työn alla tuossa alkusyksystä, jossa käytettiin tai tehtiin niin, että lämmitettiin niitä SharePointti saitteja siellä, eli käynnistettiin ensimmäistä kertaa, että siinähän usein menee jonkun aikaa, kun ne sitten siellä nousee pystyyn, eli siellä oli useampia sitten tämmöisiä, jotka piti käynnistää, ja tehtiin sitten sillä tavalla, että laitettiin ne todella tämmöisiksi jobeiksi, että ne lähtee kaikki yhtä aikaa sieltä nousemaan sitten pystyyn, ja sitten sieltä tulee vaan tieto, että mikäli joku ei onnistunut joku asia. No, jos ajattelee tätä tilannetta sitten vielä, tuosta katsotaan vähän näin, Eli tästä eteenpäin, eli meillä on toi, eli sitten tässä oli se koodiesimerkki XML-tiedosto ja sitten miten sitä käsiteltiin, eli siellä PowerShellillä pääsee hyvin kiinni, jos haluaa, niin tähän koko ympäristöön. Ja tässä se näkyy se prosessi, mikä nyt sitten tässä on, eli voitte skaalata tätä heti ylöspäin. Eli kun meillä on tämä XML-konfigurointitiedosto siellä, niin sehän voidaan joko ajaa käsin, tai sitten niin kuin tämä kyseinen skriptiesimerkki, mikä tuossa oli, niin se oli laitettu sitten yhteen koneeseen Windows-palveluna pyörimään kerran tunnissa. Eli se pyöräytti sitä koko ajan kerran tunnissa ja sitten käynnisti ja pysäytti niitä koneita sieltä sitten tarvittaessa. Mutta niin kuin näette, niin sitä voi kehittää sitten ylöspäin, eli tehdään joko niin kuin komenttoriviltä käynnistetään kertomalla, että parametrina on sitten se XML, tai sitten, että se PowerShell-skripti lataa niitä kredentiaaleja, nekin voidaan toki sitten koodata sinne XML-tiedostoon, että jos meillä on useita kredentiaalitiedostoja eri paikkoihin, eri Azuren ympäristöihin, eli nämä voi olla sitten toisinpäin nämä kohdat tässä. Ja sitten ne koneet siellä sen käynnistetään ja pysäytetään sen mukaan. Eli tämä on niin kuin yksinkertaisuudessaan tämä asia menee tällä tavalla, että mikä tässä on näin. Mutta sittenhän tietysti tässä on tulevaisuutta. Tähän pistin tuohon, että future, mutta se on itse asiassa jo present. Nimittäin tästä on tullut tämmöinen Azuren scheduleri nyt sitten jo esille, eli tämä on jo julkaistu sieltä previewnä, jossa voidaan sitten ihan HTTP-protokollan ja muun kautta käsitellä sitten tällaisia jobeja ja hyvinkin monimutkaisia tämmöisiä toistuvia toimintoja voidaan sitä kautta tehdä. Tässä on vähän eritelty sitä, että täällä nyt on toistuvia toimintoja, esimerkiksi tiettyjä asioita tehdään säännöllisesti toistaen tai ylläpitohommia voidaan tehdä. Ja siellä on sitten tämmöinen rajapinta, jossa pystytään sitten tekemään tänne erilaisia tämmöisiä jobeja ja niiden työkokoelmia, jolla sitten voidaan hallita tätä Azurea siellä olevia toimintoja ohjelmallisesti. Eli tämä on nyt tullut sitten tuossa tänne. Kyllä, eli tuosta sitten, jos haisinkö mä nyt jotenkin tästä, sitten katsotaan vielä, jos pistäisi tekemään, tämä oli suoraan, odottelette vähän ja sitten mietitte siinä kysymyksiä, niin katsotaan, miten tämä homma nyt täällä menee, suostuuko se siitä tekemään sen suoraan, näin, no nythän tässä on taas jotain tosi kivasti taas käynyt näin, mutta ei se mitään, tehdään näin.
Eli nyt sitten päästään tästä näin. Katsotaas nyt, tämä on aina tämä siunattu teknologia, joka täällä sitten toimii. Katsotaas nyt sitten täällä meidän schedulerin ikkuna. Eli tästä näette nyt sitten ihan schedulerista on julkaistu tänne jo preview, mutta tämä previewnkin dokumentaatio on melko pieni, eli täällä nyt näette, että täältä löytyy dokumentaatiota, mutta se on aika ohutta vielä tällä hetkellä, eli siellä on jonkun verran kyllä mahdollisuus sitten katsoa, että mitä täällä sitten voi tehdä, ja täällä on myöskin tämä REST API-referenssi, joka sitten mahdollistaa sen, pääsee katsomaan, että vähän tuossa aamulla just juteltiin ja joku sanokin, että niin, että täältä on julkaistu nyt rajapinta ja sitä voi sitten käyttää, mutta vielä tarkempaa ei ole tästä. Mä itsekään en ole vielä tarkemmin tätä katsonut täältä. Mutta tämä on niin kuin se tulevaisuus tai kautta nykyisyys, mikä tässä on, eli mitä tässä voisi tehdä sen virtuaalikoneiden hallintaan. No tämähän tietysti mahdollistaa muutakin tämä scheduleri, mutta tämä olisi niin kuin sitten sitä tulevaisuutta. Jos ajattelee sitten tätä kokonaisuutena, niin se on tosissaan, niin kuin tuossa aamulla tai alussa sanoin, että se on aika iso homma. Eli sitten tästä voi keskustella eteenpäin. Onneksi ei tullut sen enempää mitään tällaisia systeemeitä, että aikaa jäi kysymyksiinkin vielä tässä ja ihan 20 minuuttia en tässä käyttänyt, mutta onko teillä jotain erityistä, jäikö tästä mieleen tai ajatuksia tai kysymyksiä? No esimerkit on siis todellisia, että ne on ihan tuotantokäytössä olevia, että semmoisia pyörii tuolla. Ja onko asia ihan tuttu, että voi pauselilla tehdä sinne? Pystyisin PM:n vaihtaa subscriptionista toiselle? Sieltä. Et kokonaan vaihtasit sen koneen sieltä. Ei tule yhtäkkiä mieleen sellaista, että olisi pitänyt tehdä kaivella. En osaa sanoa tuohon ihan suoraan, että pystyykö se niinku ohjelmallisesti heittämään. Mutta todennäköisesti voi tehdä. No, en tuota suoraan osaa mikä sanoa sitä. Voi onko mahdollista siirtää subscriptionilta toiselle mitään yksittäisiä asioita? Ainoa niin. Ainakaan tiedä siihen on se, että pystyy siirtämään kokonaisen subscriptionin sisällön toiselle. Niin. Niin, että sun täytyy ottaa yhteyttä sinne. Ei tällä hetkellä, niin ei voi olla. No en osaa sanoa, en ottanut selville, mutta se on vähän isompi osa tai isompi asia ja sittenhän siinä tulee just nämä kredentiaalijutut kanssa mukaan, että se. Hyvä. Onko muita mitään ajatuksia? Muuten haluaisin kysyä, onko tämä niinku tuttua se, että PowerShellillä hallitaan? Kuinka monelle on tuttua? Yes, okei, okay, kiitoksia. No ei muuta, jos teillä ei kysymyksiä tai jos on myöhemmin kysymyksiä, mä tässä vielä jonkun aikaa olen, niin voitte kysellä, mutta omasta puolestani nyt sitten kiitän teitä ja voimme jatkaa eteenpäin sitten tästä tätä päivän agendaa.